tässä olisi tällainen 6x6 filmi, 120 filmiä, ja se pitäisi ladata tällaiseen 6x6 kamera perään. Tää on tällainen Sensapronica SQ-perä. Ja tän lataamisessa on ihan omat jipposa. Ensin tietysti avataan tää perä. Ja täällä on tämmönen puola. Ja tää on edellinen filmi, kun on tyhjentynyt, tää on jäänyt sinne suunnattu pois, niin tämä puola, ja se pitää siirtää nyt tänne alas. Tänne tavallaan tähän sitten kiertyy se seuraava filmi. Ja nyt se on täällä alhaalla. Tässä nyt meillä on uusi filmi, mikä on vielä pakkauksessa. Se pitää sitten avata. Ja tää on tällaista aika epäherkkää filmiä. ISO 50. Tällaista Fujin filmiä. Ja tää rullafilmi on tälleen, nimenomaan tälleen rullalla. Tässä on tällainen sinetti, mikä pitää ottaa pois. Ihan kokonaan irti, ettei sitten jää sinne pyörimään sinne kameran perään sisälle. Ja nyt sitten niin tässä on se ajatus, että se filmi kiertää täällä. Laitetaan tähän näin, se lähtee kiertämään täältä. Tulee tänne. Ja se pyörii filmin pyörimissuuntaan näin päin. Eli nyt mä laitan tämän uuden käyttämättömän filmin tähän paikoilleen. Se tulee tavallaan aina niin kuin tänne ylös. Laitan sen tähän paikoilleen. Tuolta täällä on tällainen vipu, mikä painetaan tällä ja se tavallaan saadaan paremmin tänne kiinni ja pysyy siinä. Sitten tästä lähdetään rullaamaan. Täytyy katsoa aina, että tää on niin kuin, alapuolella tavallaan tämä filmi rullan pää, kun se lähtee tulemaan. Se kiertää täältä ympäri. Sitten täällä on tää seuraava, tää vanha puola, mikä me siirrettiin tänne alas, niin se pitäisi tulla sinne sisälle. Tää filmin pää täältä. Mä itse on tehnyt niin, että mä avaan aina tän. Täällä on tällainen taitettu reuna. Työnnän sen tonne väliin. Noin, niin siellä pitäisi olla sellainen nasta vähän, mihin se jää kiinni. Sitten mä vähän pyöritän täältä. Tossa on tuommoinen nuolen suunta. Pyöritän sinne päin. Ja tässä samalla vähän kiristän ja katon, että se varmasti on kunnolla kiinni. Sitten tästä pyöritellään näin. Kohta pitäisi tulla nuolet näkyviin. Täällä lukee Start. Se pitää olla tässä niin kuin vaakasuuntaisesti. Ja tuolla on tuolla ihan pieni merkkikin. Tuolla on pieni merkki tässä näin. Siihen kohtaan jää jumiin se. Noin. Sitten laitetaan filmi tänne perään kiinni. Painetaan kiinni. Ja tää oli 50 filmiä. Nyt tässä perässäni uudemmissa perissä on täällä tää herkkyyden säätö. Mutta täällä se on tälleen vähän hankalista tässä päällä, mutta täältä pitää sitten säätää se herkkyys. Tai jos haluaa yli- tai alivalotuksen, niin voi toki sitten säätää täältä sitäkin. Että mä nyt laitan tuohon 50. Noin. Sen jälkeen laitetaan filmi kiinni kamera. Täällä on toinen perä kiinni. Tähän pystyy vaihtamaan näitä periä. Laitetaan toi perä pois. Laitetaan tää perä paikoilleen. Ja nyt sitten tuolla lukee S. Eli nyt meidän pitää kelata filmi siihen aloitusruutuun. Eli tästä ihan pyöritellään ja tuolta sitten kohta tulee ikkunasta näkyviin se 1. Ja noin. Nyt se ei enää kulje, se on nyt ihan kellattu täysin alkuun, eli tuolla on 1. Ja näin se rullafilmin lataus sitten tapahtuu tässä Sensapronicassa. Ei kun kuvaa.